Joopa sen joo. Ah, jees. Moikka tyypit. Vähän sen luen tätä Ismo Leikolaan sekä Angelika Leikolaan tekemään tätä kirjaa Suo Kuokka ja Hollywood. Tai no, itse asiassa niin mä oon saanut tämän koko kirjan luettua jo läpi muutamisen päivää sitten. Joo, eikä mulla niin tämän kirjan lukemiseen mennytkään kauaa tyyliin. Reilut puoli vuotta. Joo, ja tällä kertaa syy ei ole pelkästään se, että olen hidas lukemaan ja en ole mikään kirja-ihmisiä, vaan oikeastaan tuo kesä töissä oleminen, niin en ole sen takia kesän aikana tätä kirjaa lukenut oikeastaan ollenkaan, kun en ollut ehtinyt. Ja milloinkahan mä tämän muuten oikeastaan ostin? Pikkuinen hetki. Mä katson itse asiassa nopeasti, että löydänkö mä täältä sen ajankohdan, kyseisen ajankohdan. Niin mä sanon sitten, ja sanon joka tapauksessa, vaikka en sitä ajankohtaa löytäisikään. No niin. Elikkä suunnilleen aika lähellä niin joulun alla oli näköjään vielä marraskuun puolella viime vuonna. Niin kun Ismo Leikola keikkaili tuolla Tornion päässä. Hän siellä samalla niin kuin mainosti myös tätä kirjaansa. Muistaakseni mä olin tästä kirjasta jo vähän aikaisemmin niin kuin kuullutkin, että Ismo vaimonsa kanssa oli tämän kirjan tehnyt. Niin mä että joo, ok, ei kai siinä. Tää ei käynyt mielessä, että ostaisin tätä kirjaa, tai no, en ajatellut ostavani tätä kirjaa. No niin. Mutta sittenkö Ismo lupasi niin Nimmarin omistuksella kiinni, niin tähän kirjaan, niin on se myyntipuhe viisas mulle. No niin. Ja tämä kirja tuli ostettua. Ja nyt kun mä oon tämän kirjan lukenut läpi, niin no, tämä kirja on oikeastaan niinku aika mielenkiintoinen monessakin mielessä. Mulla ei ollut tämän kirjan suhteen niinku minkään sortin odotuksia. Ei niinku mitään hajuakaan, että mitä tämä niinku pitää sisällään. Mutta mä sitten, että no nyt kun kerta ostinkin tämän kirjan, niin luetaan tämä nyt sitten läpi. Ja tässä niin Ismo ja Angelika ovat niin kuin kasanneet kokemuksiaan Amerikassa asumisesta niin kuin, niin, näiden kansien väliin. Ja itse asiassa asioita pitkälti tyyliin laidasta laitaan. Tätä lukiessani, niin se, miten asiat on Amerikassa verrattuna Suomeen, niin mä yllätyin monneen kertaan. Siis
niin kun hankit tuon ajokortin, tietenkin niin kun autokoulussa käynnin jälkeen, tai kun oot saanut sen ajo-oikeuden itsellesi ja tarvitset sen ajokortin ja näin, niin kun haet sitä ajokorttia, niin Amerikassa sekin on tyyliin yhden hiton päivän projekti jonottamista jonottamiseen perään. Sulla on niinku nämä kaavakkeet, joita täytyy niinku tarkastella, täytellä, käydä läpi ynnä muuta, mitä kaikkea siihen niinku kuuluukin. Ensin niinku jonotat tunnin tai jopa useampiakin tunteja päästäksesi niin ensimmäiselle lippuluukulle, taikka ei lippuluukku, vaan siis tämä, no, virkailijan luukulle, päästäksesi niin kuin sisälle siihen rakennukseen. Sitten senkin jälkeen niin odotat taas mahdollisesti tunnin, tai jopa kauemminkin pääsyä seuraavalle luukulle, niin yhdellä tällä kyseisellä luukulla niin hoidetaan yksi asia. Sitten jonotat taas pääsyä seuraavalle luukulle, minkä numeroinen onkin, hoitamaan taas toista asiaa. Sitten odotat taas pääsyä seuraavalle luukulle, minkä numeroinen onkin, hoitamaan taas toista asiaa. Ja tämä toistuu useita kertoja sen käynnin aikana. Sitten kun se kaikki asiat on niin kuin hoidettu, että pääset poistumaan kyseisestä paikasta. Hieno homma. Päivä pulkassa suurin piirtein. Ja jos puuttuu yksikin kaavake siitä kaavaken nivaskasta, niin kuulema koko helahoito alusta uusiksi tyyliin. Että joo! Selvä. Ja ne, jotka ajokortin tarvitsevat, niin heistä kukaan ei voi välttyä tuolta Amerikassa. Wow, selvä. Huhhuh. En osaa muuta todeta. Omasta mielestäni tuo kyllä niinku vie niin järjen, että ei mitään päivän järkeä. Ja sitten niin kuulemaa miehillä on lievästi sanottuna vaikeeta käydä naisten kanssa niin treffeillä. Jos meinaa alkaa treffaamaan jonkun kanssa, nainen on niin kuin viimeisen päälle seksikkään näköinen ja täydellinen pakkaus niin kokonaisuudessaan. Tämä kyseinen pari käy syömässä jossakin hienossa ravintolassa. Mies sanoo sille naiselle, että hänellä ei ole varaa käydä semmoisissa hienoissa ravintoloissa aterioimassa kovin useita kertoja. Että hänellä ei vaan varata siihen riitä. Miten tämä nainen, tämä treffikumppani sitten tämän asian ottaa? That's it. Se on kirjaimellisesti siinä. Että ei onna, että mies saa luvan etsiä uuden naisen, jonka kanssa käydä treffeillä ja koittaa onnea, jos hänen kanssa sitten sattuu onnaamaan hyvällä tuurilla. Ja näin. Ja mitä mies sitten tekee tähän, kun treffi kerrat niin kuin kaatuu tähän, että hän ei tätä kyseistä naista itselleen saakaan, niin hän surkuttelee sitä pitkään ja pitkään. Ja sittenkö mieheltä niin kysyy, että minkä takia hän surkuttelee sitä kyseistä naista edelleenkin, että eikö se ole vaan hyvä, että tuo asia niin kuin selvisi heti kättelyssä tai heti alussa. Että ei kestänyt niin kuin yhtään sen pidempään, ettei niin kuin joudu pettymään kahta kauheammin. Ja näin. Mies surkuttelee sen naisen menetystä siksi, koska kun nainen oli niin kuuma, menetti niin seksikkään tapaukseen. Ja tuo on Amerikassa kuulemma niin kuin melekosen yleistä. Seksikäs kuuma tapaus, niin jos ei onnistu saamaan, koska omat varat ei riitä, niin
totaalinen surkuttelu ja pitkään. En tiedä kuin pitkään. Se tuntuu heillä olevan niin pinnallista. Mun ystävä itse asiassa totesi tuon, että niin pinnallista heillä tuo treffastelu. Mä itsekin olin kanssa, että jep, näinpä. Ja sitten niin tässä kirjassa niin puhutaan myöskin, jos suunnitelmissasi on tai olisi kansainvälinen ura Amerikoissa, kun kohtaat älä ole tekemisissä tyyppejä sellaisen kaverin, niin nämä sitten niin kuin, miten tämä nyt niin kuin sanoisi, he pyrkivät pääsemään niin kuin, osaksi elämääsi niin kuin etikättelyssä. He lupaavat sulle, että he hoitavat, auttavat uraasi ja tälleen näin, että niin kuin pääset kunnolla lailla alkuun ja vauhtiin ynnä muuta. Saattaa ehkä jonkinmoinen osa heidän puheestaan päteäkin, mutta pääasiassa niin he vaan viilaavat sua suurimmaksi osaksi linssiin. Alkavat niin kuin tutustumaan suhuun mahdollisimman hyvin sun taustaa elämästäsi. Tyyli opiskelevat susta niin kuin kertaheitolla mahdollisimman nopeasti kaiken, jotta voivat käyttää sitä aseena sua vastaan ja sitten niin huijaavat sulta tyyliin niin kuin tulojasi, huijaavat sulta rahaa, kaikkea tämmöistä näin enimmäkseen. Jos vahingossa niin päästät tämmöisen elämääsi, että niin alkaisi sitten tekemään työtä hänen kanssaan, tämä kaveri tekee oikeastaan vaan omaa projektia ja sä oot vaan osaa sitä hänen projektiaan, että hän ei oikeastaan sinällään juurikaan minkään vertaa auta sun uraa, ehkä jonkun verran, aavistuksen verran, mutta pääasiassa niin he justiinsa niin tekevät sitä omaa projektiaan, on se sitten mitä tahansa ja tosiaan niin kuin sanoin, niin viilaavat asiakasta, eli sua, jos oot tämmöiseen tyypin asiakas, niin viilaavat sua linssiin. Ja jos et stoppaa sitä heti alkuun tai tarpeeksi nopeasti, niin oot aika mallikkaasti todennäköisesti varmaankin nesteessä. Tällaisista kavereista niin tässä kirjassa niin varoitella ja tässä kirjassa niin sanotaan tuo esimerkki niin paljon paremmin. Mä oon tuota vähän se niin kuin huono selventämään, mutta niin uskoisin, että ymmärsitte, mitä mä hain takaa. Ja jopa politiikastakin niin puhuttiin tässä kirjassa. Ja politiikan osalta niin myös tässä sanottiin, että missä mielessä niin tuo Karibianmeren saari Puerto Rico, että missä mielessä tämä kyseinen saari on outo tapaus. Se asia nimittäin yllätti minut ihan totaalisesti. Tai se kuuluu niihin asioihin, mikä yllätti muut aivan totaalisesti. No, tässä kirjassa niin puhutaan, niin, mitä Amerikassa on, miten siellä systeemit pelittää. Ihan niin kuin laidasta laitaan, kaikkea mahdollista ja siltä väliltä aika pitkälti. Ja kun Ismo on amerikkalaisille sanonut, miten jotkin systeemit toimii täällä Suomessa, niin miten amerikkalaiset ovat siihen reagoineet. Amerikkalaiset ovat olleet aika lailla joka kerta sillä ihmeissään, että ei voi olla totta, että onko tuo niin kuin mahdollista ja niin poispäin. Eivät ole uskoa korviaan. Myös ikävistä tapauksistakin puhutaan. Myöskin tämä oli mulle uutta tietoa, vaikka mä en ole koskaan miettinytkään tätä, kun rikkaat omistavat näitä yksityiskoneita. Kun lähtee yksityiskoneella jonnekin, niin tätä meidän perinteistä
tätä lähtöselvitystä, että on 2 tuntia aikaisemmin lentokentällä juttua, niin yksityiskoneella se pyyhkiytyy totaalisen pois. Aika jänskä. Järkein käypä, mutta aika jänskä. Ja on tässä kirjassa myöskin saanut nauraa, niin kuin huomasitte videon alussa, kun mä lukin tästä yhden pikkupätkän, niin huvitti. Ja itse asiassa niin voisin lukea jopa toisenkin pätkän tästä. Noin. Piti vaihtaa akku kameraan. Mutta niin, tosiaan niin, voin tästä vielä yhden pikkupätkän lukea. Vielä tähän videon loppuun. Loppuun hetkinen tuo sivu. Joo, eli tässä niin Ismo meni niin yhteen näistä TV-ohjelmista, tai pääsi niin osallistumaan jälleen niin uuteen TV-ohjelmaan, tai no sille Ismolle tietenkin niin silloin uuteen, kun ensimmäistä kertaa pääsee johonkin TV-ohjelmaan osallistumaan ja näin, mutta siis kuitenkin niin kuin Ismolle niin neuvottiin ja opastettiin, että miten hommat siellä niin pyörii ja miten tehdä ynnä muuta. Tällä ohjelmakerralla, kun Ismolle niin näytettiin, että kun show alkaa tai että se Ismon vuoro sen shown aikana tulee, että mihin mennä ja sitä rattaa. Ismo sitten niin kuin toteaa englanniksi tietenkin, kun tässä se on mainittuna suomeksi, että siis tuohon, selvä. Ja sitten hälle sanotaan, että have fun. Ai että sitäkin pitäisi tehdä kaiken muun lisäksi. Pitää vielä hauskaakin. Eikö täällä mikään riitä? Eikö saa vaan olla ihan normaalisti kusessa? Joo. Ja sitten vastataan niin sille työntekijälle, että thanks, I will. Eikö saa vaan olla normaalisti kusessa? Eikä sitä kukka ole kieltänytkään. Tästäkö mä niin toisaalta, tai mainittiin joillekuille, niin mä sillä hetkellä muistin, että, tai muistelin, että tässä olisi sanottu, että eikö saisi olla huolettomasti kuseessa. Siinä samalla, niin kuin, miten ihmeessä ollaan huolettomasti kuseessa? Ollaanko tyyliin, että firma meni nuriin, meni konkurssiin, sinne meni sijoitukset. Älä huoli, me ollaan kuseessa, mutta älä huoli. Kyllä se siitä menee kämppä alta. Joo, nyt meni kotialta. Älä huoli. Kuseessa olla, mutta älä huoli. Kyllä se siitä. Jos meni siihen pisteeseen asti, että menisi jopa vaatteetkin päältä, niin joo, nyt meni vaatteet päältä. Nyt ollaan kuseessa. Pitäisikö alkaa huolestumaan jo? Olisiko pitänyt alkaa huolestumaan jo aikaa sitten? Tämä mulla tulee niin kuin lähinnä mieleen olla huolettomasti kusessa. Kysymys kuuluu, kuka pystyi se tuohon? Mä vähän veikkaan, että ei tyyli kukaan. Ei kukaan pysty. En usko, että pystyisi. Tai joo. Elikkä
tämä kirja on todella mielenkiintoista luettavaa ja voin sanoa, että jos en olisi tätä silloin viime vuoden puolella Ismon keikalta ostanut, niin olisin katunut. Tiesin siitä tai en, niin mua olisi kaduttanut, että jätin ostamatta. Sillä nyt mä oon aika tyytyväinen, että mä ostin tämän, koska tässä on aika paljosti asiaa. Suosittelen lämpimästi tätä kirjaa. Ehdottomasti. Tämä on lukemisen arvoinen. No niin. Kyllä. Ja jos sä oot lukenut tämän kirjan, niin kerro ihmeessä, että mitä sä itse tykkäsit. Oliko tämä kirja sun mieleesi? Oman mieleeni kyllä oli. Eipä mulla tämän ihmeellisempää tällä erää, että tämän videoasia tuli nyt tässä. Kiitos kun katsoit tämän videon ja laita ihmeessä tämä kanava tilaukseen. Ja jos sulla ei ole vielä tätä kirjaa, niin suosittelen, että vähintään lainaat kirjastosta tämän kirjan ja luet tämän. Ja sitä rattaa. Ja seuratkaa mua ja meitä muissakin somekanavissa ynnä muuta. Palataan seuraavissa tulevissa videoissa taas juttuun. Se olla sinne asti. Moikka tyypit!